Okei, eli moi. Mä oon Melinda 565 ja mä oon Horsessa. Niin mä nyt kuvaan tän ekaan videon. Mulla on 2 Pegasusta. Mustikka, joka on 7,5 kuukautta. Sillä on nuoruuden vesi ja meruisen veri. Mä ruokin sitä, koska mä en oo antanut sille pitkään kannustaa mitään ruokaa. Koska mä en jaksanut pelata tätä, mutta mä ikäännytän sitä vähän, että se tulisi mahdollisimman äkkiä tosi monivuotiaaksi. Se apetta. Laitan sen nukkumaan noin. Sitten mulla on Iida, sekin on Pegasus. Sillä on tämmönen hieno tausta. Mä ostin sille sen takia, koska se on mun nuorin hevonen. Mä laitan sen nukkumaan. Mä otan mä laitan itteni tonne. Noin, tää on mun. Nää on nyt sit mun oma heppa. Okei, mä etin toimisto. Tallipaikan vuokraaminen. Tehtävät. Tallipaikan vuokraajien edut. Hyväksy. Näin. Iida. Näin mä astutin tän, että mä saisin Pegasusvarsan. Mä etin Pegasuksen. Ei ole väliä, tai mä haluan Shettiksen. Shettis. Tossa. Uudessa sortinen Shettis. Nämä on kriteerit. Noin. Näitä astukset. Mikä? Onko se Pegasus? Ei. Minä haluan Pegasuksen. Seuraavat tulokset. Minä haluan ihan oikeasti Pegasus. Onko tää Pegasus? Oletko sinä Pegasus? Joo, sinä olet Pegasus. Minä otan sinut. Sinut minä otan. No ei oo kyllä kamalan kallista. Noin. Tuleekohan sitä varsasta Pegasus? Kyllä niin kovasti haluaisin, että siitä tulisi Pegasus, koska Iida on Pegasus. Milloin se synnyttää? Kuljeta hiekkaa. Soris, mä puhun hiljaa. Mut mä en tykkää puhua kauhean kovaa. Okei. No 3 vuotta. Milloinko se klassinen ratsastus? Osta. Osta. Ihan sama, en mä vielä varustasta. Mitä? Mä syötin nyt sitä kauraa, kun mulla ei oo sitä heinärehua tarpeeksi. Kuljetetaan hiekkaa. Ikäännytit.
Orivarsa, ei sitä tiedä, onko se Pegasus. Hitsi. Tykkään Pegasuksista. Joo, voi käkkäpökäle. Syötetään sille nyt koko ajan tuota kauraa, kun mulla sitä on tarpeeksi. Mun pitää saada lisää ikääntymispisteitä. Helioksen, sede ja medusan veri. Noin. Ovat hevoset. Muistaakseni tää Milla ei ole kauhean vanha hevonen. Tää on 4 vuotta. Niin kuin mä vois syöttää mun heppoja kovasti enää. Kaupankäynti. Haluan 100. En halua ostaa mitään. No voi. No voihan. Möhkäle. Mitä ostaa niitty? Iida. Näin. Iida on tässä. Tämä on minun ihana hevonen. Minun ihana hevonen, joka on Pegasus. Sukupuu. Antti, mä sain tommosella hevosella mun, ja sit on mun vanha Iida-hevonen. Tossa on ton isä ja tossa on ton äiti. Ja tää on mun yksi ensimmäistä hevosista, niin sillä on isä on Uranos ja äiti on nimeään Kaija. Mä sain semmoset Nafa on hienon näköinen, mä tykkään tästä hevosesta ihan sikana. Siis mä voisin ostaa tän. Olisi hieno. Nuoruuden vesi. Auttakaa. No niin, mä kävin hakemassa välipalaa.